No joo. Se olisi kesäloma. X-Mil asfalttimestaruussarja. Sprinttikisa Kauhavalla. Huomenna eli sunnuntaina. Nyt on lauantai aamu. Ja tällä kertaa orkesterin kokoonpano on tämän näköinen. Eli ei ole muita kyvissä. Milla lähtee mukaan? Pasi jääpi ihan suosiolla kotiin, kun on sunnuntai kisaa ja yli 400 kilometriä matkaa, niin jääpi ihan suosiolla pois kyyvistä, kun töihin meno on maanantaina. Siellä on Inni jätettiin Kajaaniin hoitoon ja nyt ollaan matkalla yöpaikka. Onko vielä paljon matkaa? 30. Mikä ei pahemmin kuttu. Vettäkin sattaa näköjään. Huomennahan vissiin sattaa kanssa vettä. Kyllä sitä vaan miettii aina kun lähtee tonne kauas ajamaan, että onko tässä mitään järkeä. Tai kukaan. 418 on kotiosoitteista, kisapaikan osoitteissa, niin eihän tässä mitään järkeä ole, mutta kun pohjoisen alueellakaan ei yhtään sprinttiä oo. Tai yksi on Vaalassa. Just samana päivänä kun on Nivalassa ralli, niin ei ole siinäkään liikaa ajateltu. Pohjoisessa kun olisi kisoja, niin ei tarvisi lähteä tuonne Etelä-Pohjanmaalle ajelemaan. Nyt on tilanne tämä, että kisat on etelässä, niin silloin se on käytävä etelässä. Vettä tulloo. Yöpaikkaan päästiin. Käydään heittelee frisbee-golfia tuolla. Jospa se vähän sen tuossa laantusin. Niin Mutta jatketaanpa tätä videoa aamulla sitten. Huomenta. Huomenta. Kello on? Kello on vartin yli 6. Kuuelta aiottiin lähteä. Taas on nukuttu yö hyvästi ja virkeänä lähdetään Kauhavaa kohti. Eka 47 jälleen. Koko ajan on vain 47 Kauhavalle. En tiedä miten se on mahdollista, mutta ainakin 30 nähtiin, missä oli että Kauhava 47. Yleisöalue. Tarttuuko meidän mennä tänne? Ei. Mitä tämä sanoo? Pienet on kyltit. Kun näkisin lukkia. Autokilpailu. Saahanko me mennä tästä? Mennään tästä. Huomenta. Montako huoltomiestä päässyt yli? Kokeilehän, että paljon koko lukkee porterille tuossa suoraan. Kärrykin kuivunut. Lähtökö kääntti? Kohtana. Ei vielä. Lähti. Se on, kato härmässä, kaikki on suurta ja leveätä. No ja. Numerokki on komian kokous. Tai jotakin. Joko se on huoltomiehellä krapula hellittänyt? Ei. Ei oo oikein ollut krapula. Ei oo vielä. Ei tiedä, että tuleeko se vielä. Käy vähän kokeilemassa, että päästäänkö ne edes ajaamaan.
kisapäivän kovin jännitys ohi. Saapi ajaa. Toiset siellä lämmittelee jarruja ja pyörittelee ympyrää vaan. Meikäläinen mennee kylmiltä tän lähtöjä. Lähtöjonossa jarruja lämmitellä, niin se riittää mulle. Tällä niin tosissaan on. Eipä vissi. Myöt on kiinni. Onko tarpeeksi tiukka? Ei muuta kuin... Nää lähden lähtöjonnoon kylmillä jarruilla seisattelemaan, niin mene sinä sinne reitin varten. Ajaa, kun oli kaajettu aijat poikittain tuohon tielle ja siima oli siinä, niin en minä tiedä, että mihin pitää mennä. Tää on kyllä uusimus. En tiedä, saanko uusia. Se aikoo ilmoittaa tuonne ja minun pitää nyt vissiin itse täällä niin kuin tietää, että saanko minä uusia vai ei, mutta... Eikö suoraan tuonne ottamaan? Niinkään se täytyy ajaa. Kun ei ne kuulemma tuu sanomaan, niin pitää mennä tuonne itse.
tässä ei se vänkkää niin paljon tuolla. Auto jäi vaan mies tuli kameran kanssa laittamaan videota nettiin. Siellä se on reitin varre. Liian sisästä leikkasin, niin hyppäsi koko auto ilmaan ja pyörähti siinä tiellä ympäri. Ei kaatunut. Ei kaatunut, että se vähän huono. Joo. Siellä vetarin pätkät oli taas siellä. Oliko sama vetari, mikä ei. Nyt, nyt oli toinen puoli kuin viimeksi. Taas vetarikauppa. Kyllä ne vaan kylällä miettii tuolla varaosamyymälässä, kun kuukauden välein, no ei edes kuukauden välein, parin viikon välein tullut sama mies, niin pösön vetaria hakemaan. Ja aina on eri puoli. Laitetaan inkarit nettiin ja ruvetaan pakkaan. Onneksi on kamera mukana, niin voi kuvata toisen kierroksen tässä. Tuottiin tämmönen kuvauskoroke tähän omaa kisaa katsomaan. Otetaan toisen lenkin jälkeen tuo autokyytti. Raktorilla oikein. Jokkistyyliin piikkikonneen kyyvissä pääsin. Akselin siirto. Akselin siirto on jo osittain tehty, niin ensi keväänä Kemorassa kartaanina. Toiset on palakintojen jaossa, vaan mekkasta päästä jo lähtemään. Toisia kidutetaan tuolla joutua tuottelemaan. Oiskat saattanut yhden lenkin ajaa ihan ehjästikin, vaan ei tällä kertaa. Tälläkään kertaa. Nivalassa meni ensimmäinen lenkki pieleen, kun lähti Lapasesta, osui sinne betonitötsään, niin meni useampi sekentti. Nyt sitten pääsin uuteen yrityksen. Eka kierros olisi mennyt tosi hyvästi, vaan ei mennyt, kun siellä oli siimat ja liinat ja kaikki poikittaa aijat siellä loppupäässä, niin se meni pieleen. Sitten uusin tämä yrkkä, niin ei, liikaa yrkkä. No kyllä löysin vaan nuo liinat meillä, minä laitan kiinni. Löysty kun toista puolta kiristi. Tämä oli niinku kolmas kisa oli tälle kauelle ja kolmas keskeytykseen päättynyt kisa. Kankaan päässä kaatu. Nivalassa vetaari. Kauhavalla vetaari. Mitä Nivalassa sitten taas kolmen viikon päästä? Sinne pitäisi... Olisiko
villiveikkaus. Vetari. Tai kaato. Sinne pitäis nyt parsia 3 viikkoon. Tuo näytti olevan vähän taas kaikki vinksin vonksin tuolla, niin saapi nähdä. Onpahan kesälomalle tekemistä nyt, kun tuota... Saapi pikkusen... Pusikko. Ai, sieltähän tuli... Kesälomalle on tekemistä, kun saapi taas vähän rassata. Pösö on tuolla kärrysin, näin on eturenkka. Käydään lohtuhampparilla ja ajellaan kotiin. Rata oli tosi hyvä ja kelikin pysyi hyvänä, kun ei edes tuota vettä satanut isommin, niin kuiva oli tuo rata. Ja kisa meni nopeasti, vaikka minä hittein yhden tauon sinne väliin, vaan silti ajalla loppui 5 minuuttia ennen aikataulun lopetusaikaa. Niin hyvä kisa. Kaikilta muilta osilta paitsi meikäläisen ajolta. Päästetään ihmiset liikkuu. Ei mainosteta tiimeä tuohon letkan käreissä. Pääsin huoltomiesiin vähän. Huoltomieskin pääsi vähän suoristamaan. Sanotaan niin selkäkippä. Nyt on huoltomies puotettu Pyhännälle ja sitten haetaan seuraavaksi Innikajaanista. Ja minne sitten? Kämpille. Sinun kämpille. Matkaa on vielä. 200 kilometriä. 180 on vielä kotti. Kello on 8 kotiin. Mutta ei oo kiirettä, kun on kesälomaa. Onneksi molemmin. Kesälomaa kelitin näkyy ole. Inni. Lintsilude. Innikin löytyi matka. 859 kilometriä tasan. Tulee olemaan meidän reissun mitta. Miten tuolla on auto? No, se on ajanut vissiin sinne. Niin tuota 859 kilsaa taas ajeltu, että poika alta. Ei tämä poetsuke ole keskellä. Oi, oi, oi. Kello 11:30 ja nuoriso saapin vaan polkupyörillä ajella tällä pitkin kyllä. Niin. Melkein 900 kilsaa ajellaan ja käydään rikkomassa vehket, niin en tiedä onko siinä järkeä. Mutta en minä tiedä onko siinäkään mitään järkeä, että mennään jotenkin pikkusten pokaalien perässä tuolla. Enempi siinä toki järkeä, että pyttyä käyt metästämässä tuolla, mutta... Onko missään harrastuksessa muutenkaan järkeä? Ei. Nämäkin rahat olisin voinut vaikka... Säästää tai vaikka nautiskella tuolla virvokkeilla kotisohvalla. Se oli semmonen reissu. Hyvä reissu oli taas. Vähän on tälleen takki tyhjä aina, kun tuota, tulee tuolta jostain toiselta puolen Suomea kotiin. Kello on 10:30, ruvetaan saunan lämmitykseen.